Ja se on morjestaa. Jatketaan nyt tätä bussimulaattoria ihan tälle normivideon muodossa, eikä enää striiminä niin kuin eilen vielä. Ja mä oon tässä videon ulkopuolella vähän ajellut. Mullahan oli tuolla objektiivina, että mun piti ajella täältä Oakville alueelta tänne kaupunkiin, ja se piti hoitaa siinä roundtrip-moodissa. Ja mä joutuisin pelintekijöiltä sitä suoraan kysymään, että mikä se on, koska mulla ei semmoista valintaa ollut, niin se oli se ping-pong-moodi. No mä koitin sillä eikä toiminut, mutta sitten mä käynnistin pelin ja pleikan uusiksi, niin sit lähti se toimimaan ja sain uudet objektit, mistä näkyy, että mä oon nyt suurimman osan jo täällä sitten tehnyt. Ja mulla oli rahaa todella hyvin ja mä hölmänä ajattelin, että mä saan joka reitille kuskin ja auton, niin mä ostelin tuolla autoja sitten ja sittenhän mä vasta huomasin, että täällähän täytyykin olla kaasukäyttöinen bussi näissä tavoitteissa, joten rahaa täytyy kerätä. Mä oon nyt noin 140 tonnia saanut tässä kerättyä rahaa, mutta se oli yli 300 tonnia, mitä semmoinen bussi maksaa, joten tässä menee nyt vielä tovi sitten siihen. Ja videon jälkeen mulla aukesi sitten ensin, tai striimin jälkeen, niin ensin tämä alue, ja sitten aukesi nämä kaksi aluetta. Ja mä ajattelin, että nyt voitaisiin mennä tämä reitti katsomaan, ja otetaan tosta. Ja täällä nyt tosissaan tämä quick startti, niin jos mä otan tämän pois päältä, niin mä joudun aloittamaan varikolta, ja varikko löytyy täältä, tuon vihreän palluraisen, missä on tuo vihreä neliö tuossa nurmikka-alue, niin siitä kohdasta, niin mä joutuisin sieltä kiertää sitten aina tänne asti ekalle pysäkille, niin mä otan sen nyt pois päältä, jotta ei ajeta niinku turhaan. Ja voitaisiin ottaa tämä niin sanottu ping-pong-reitti tässäkin, mun mielestä on aivan typerä nimi, mutta tämä siis tarkoittaa sitä, että mä joudun ajamaan tämän reitin molempiin suuntiin, että mä lopetan sinne pysäkille, mistä mä myös aloitin, että mä joudun ajaa sen niin kuin alusta loppuun ja lopusta alkuun kaikki pysäkit. Tämä valinta on se, että onko mulla itsellä se kassakone käytössä vai ei. Mä nyt pidän sen päällä. Ja tosissaan täällä on nyt sitten nämä mun bussit. Ja mä ostelin näitä isoja busseja. Mä tykkään, että on vähän isompaa kalustoa, että jos on hankalempaa ajaa. Ja niin kuin nähdään, niin ulkonäkö on mun busseissa muuttunut. Ja se johtuu siitä, että mä sain mainokset avattua, niin mä saan rahaa siitä, että mä nyt mainostan tätä Hoopwormia. Niin sen vuoksi se. Ja lähdetään tästä nyt heti sitten tähän ensimmäiselle pysäkille. Sä halusit sieltä tavallisen päivälipun. Se onnistuu kyllä. Tää on kyllä niinku mun mielestä tässä pelissä tosi siisti homma on niinku se, että sä pystyt nää itse tekemään nää reitit. Et toki tää nyt on, nääkin reitit on nyt tehty sen mukaan, mitä tossa niinku objektissa oli. Että minimissään näin ja näin monta pysähdystä. Mut sä voit tehdä eri, sä voit tehdä ne missä järjestyksessä sä haluat ne pysäkit. Ja sen jälkeen kun ne objektit on suoritettu, niin sä voit vaikka poistaa sen reitin ja tehdä täysin omanlaisen reittis, jos haluat. Täällä onkin vähän hiljaisempi pysäkki. Ja tässä oikeasti niin sä pystyt sitten katsomaan sen, että okei, tällä pysäkillä ei ole juuri mitään käyttöä. Niin, jätetään pois. Ja laitetaan vaikka joku muu pysäkki tai ajetaan eri suuntaan, niin voi olla enemmän. Oikeastaan se ainut huono puoli tässä pelissä, mistä mä en tykkää, niin on toi kartan koko. Eli tässä mä nyt sen... Tässäkin niin suhteellisen huonosti, koska toi H vilkkuu niin isona. Niin tosi huonosti mä niinku ekalla kerralla mä ajoin tästä suoraan, kun mä en nähnyt tätä pientä tumman sinistä palkkia, että mun olisi pitänyt tajuta se
se, että se kääntyy vasemmalle, että mä luulin, että se on vasta seuraava risteys. Et tulee kyllä ajettu tosi herkästi eri niin kun, risteyksissä harhaan kyllä sitten, jos on monta siinä vierekkäin. Täytyy nää ottaa vaan sitten. Mä oon nyt muutamakin kerran ajellut jalankulkijan päälle, koska en oo vaan kattonut tarpeeksi tarkasti. Takaisin 4.60, olkaa hyvät. Sen mä myös huomasin, että täällähän on tää valikko, mistä näkee kaiken näköisiä. Saa periaatteessa samat kuin täältä muutenkin, mutta sitten täällä on tämmönen controls-menu, niin täältä löytyy penkin tää asettelumoodi. Täältä pystyy säätämään ihan mihin kohtaa ite haluat ton penkkis. Että mullakin oli se, onko se Setra vai mikä se yksi bussi on, niin sen oli se kuvakulma tosi alhaalla ja se ratti peitti puolet ruudusta, niin sai säädetty korkeammalle, niin se oli kyllä tosi jees. Ja nyt mä kävin tuolla ulkokuvakulmassa tosissaan ihan puhtaasti vaan sen takia, että mä nyt varmistin, että se kääntyy tänne. Nyt tää tuolla valopylväs tuolla meinaa vähän hankaloittaa tätä menoa. Ja tässäkin, jos tossa on joku välikatu, niin ei tästä oikein tiedä, että onko se pysäkki sitten välikadulla vai jossain muualla. Vaikka tää peli niin kuin sinällään totta kai toistaa itseensä, että ajetaan pysäkiltä toiselle ja näin, niin tää miten tää varsinainen urasysteemi tähän on luotu, niin täytyy sanoa, että on kyllä todella niin kuin mallikkaasti toteutettu. Thank you. A ticket. Thanks. One ticket. Se on kiva, että te maksatte tasarahalla. Mä tykkään siitä. Eikä näin. Näin, olkaa hyvät. Ja tosta mä tykkään, että tää on toteutettu näin, että toi liikenne antaa kyllä todella hyvin. Jaha. Sitä voisi lähteä sieltä pysäkiltä pois silloin, kun on ovet auki, eikä sitten kun lähdetään liikenteeseen. Niin, tykkään siitä, että kun pysäkiltäkin laitat vilkun päälle, niin ne oikeasti antaa tietä. Ja kyllä ne niin kuin risteyksissäkin, vaikka itse tuut kolmion takaa, niin kyllä ne siellä jossain välissä sitä aina tilaa antaa. Niin. Täytyis muistaa täältä kääntyä tonne vasemmalle. Tossa olisi niinku, toikin helpottaisi, jos tuossa navigaattorissa olisi niinku ääniopastus, että käänny vasemmalle ja näin poispäin. Sitten mä laitin joka autoon rekisterinumerot, mutta erikseen, että ne on kaikki niinku raatoalkuisia. Sitten ne Mersun pikkubussit, ne on niinku sit perässä on 100, 101 ja niin poispäin. Sitten oli se Setra oli niinku 200 alkuset ja nämä isot mannit on sit 300 alkusia. Mutta eipä niitä tossa sit kyllä näy, koska tää on niinku niin kaukaata toi kuvakulma, että oikeastaan sit vasta kun pelaa monin pelissä, niin siinä ne sitten näkyy. Ja siitä mun täytyy sanoa siitä monin pelistä, että mä tossa pojan kanssa pelasin todella paljon monin pelinä tätä, ja se on toi niinku tehty kyllä niinku todella esimerkillisesti. Aha, täällä on kolari. Eli siinä sä pystyt ensinnäkin tosissaan niin ajamaan peräkanaa letkassa saman reitin, et se peli jakaa joka pysäkille porukkaa sopivasti. Tai sit sä voit olla niin, että toinen on
on sitten tää lipuntarkastaja tuossa kyydissä. Tai sit voi tehdä niin, että toinen ajaa niinku joltain pitkältä reitiltä esimerkiksi, niin kaikki nämä tärkeimmät pysäkit ja toinen joutuu ajamaan kaikki. Ja tota noin... Mun on pakko katto, koska täällä mä jossain kääntyisin harhaan sille. Niin, se toimii niin, tai sit sä voit... Siinä on ihan sama näkymä kuin esimerkiksi mulla nyt tässä yksin pelissä. Niin sä voit ottaa sieltä minkä tahansa reitiä lähteä ajamaan sitä niinku omilla asetuksillas. Ja ne näkyy siellä maailmassa, sit sä voit vaan moikkailla, kun kaveri tulee vastaan. Mutta se mikä siitä niinku tekee poikkeuksellisen hienoa on se, että se muuttaa sen pelin tallennuksen pilvipohjaiseksi. Ja se näkyy kaikilla, kenellä sit niinku on se tallennus ollut. Eli tota... Oho. Taas täältä nyt. Thanks. No, otetaas näin nyt tästä, koska keskittyy tähän puhumiseen. Niin, eli... Sen saa salasanan taakse. Ja... Kaikki, ketä on siinä pelissä joskus ollut kutsuttuna ja tietää sen salasanan sinne, niin sinne voi mennä koska vaan. Eli mun ei tarvitse esimerkiksi olla hostina tai mun pojan pleikkarilla ei tarvitse olla mitenkään niinku se tavallaan peli päällä, vaan sinne voi mennä koska vaan, kuka vaan. Ja sit kun toinen liittyy kesken kaiken sinne, niin sit se vaan ilmestyy sinne maailmaan. Ja sit kun lähtee, sä voit hyppiä pois sieltä koska vaan, se tallentuu sinne pilveen reaaliajassa. Joten tota noin... Se voitte pelata silleen, että toinen käy silloin tällöin ja toinen käy silloin tällöin keräämässä firmalle rahaa. Sinne saa samalla tavalla työntekijät kuin tässä yksin pelissä. Se on niinku ihan täysin sama sillä erolla, että sit voi kaverin kanssa vaan pelailla sitten yhdessä. Niin sit se on silleen, että te voitte sitä samaa tallennusta pelata silloinkin, kun ei välttämättä tota noin molemmat ehdi sinne paikan päälle pelaamaan. Ja sit kun ehditte, niin sit pelaa. Hetkonen, nyt muuten tultiin tähän just. Mun ei kuulu tähän mennä. Nyt mä mokasin. Just tää oli se paikka, missä mä viimeksi käännyin harhaan. Eli se on täältä vasta se risteys. Tuo yllättävän ahdas. Ahdas risteys kyllä, että noin valopylväät ottaa näinkin pitkään bussiin aika herkästi. Sieltä ne ei sit halua kukaan lähteä pois. Ja sit mä huomasin myös sen, että eri aikaan vuorokaudesta on tota noin eri määrä porukkaa ja eri määrä liikennettä. Ne on kyllä niinku mallinnettu tohon mun mielestä siinä mielestä niinku aika hyvin. Tässä ei varmaan mitään välikatuja nyt sit ookaan välissä. Tässä välissä mulla on sen verran hyvin aikataulussa, että kysytään täältä liput ja siellähän totta kai siellä kummilla joku matkusti ja saatiin siitä roskatkin kerättyä, niin ei jää haisemaan. Pahoittelut, että kesti, mitä saisi olla sieltä seniorilippua, kiitos. Mut on kyllä tosissaan monin peli semmonen, mitä saisi jokainen peli toteuttaa. Aivan mielettömän hyvin toteutettu. I was not made for this weather. Nyt
taisi mennä vähän lähelle toi jarrutus. Ja tässäkin tuo rekisterikilpi on tuolla jossain alla ihmeellisesti piilossa. Vähän outo systeemi. Sitten mä myös huomasin sen, että kaikissa busseissa ei ole pitkiä valoja ollenkaan. Et jotkut on ihan täysin kaupunkibusseja. Et sit kun lähti tonne maaseudulle ajelemaan, niin siellä ei ollutkaan. Et oikeastaan se mitä mä tähän niinku lisäksi kaipaisin, niin olisi jonkunnäköinen tämmönen niinku, auton huoltotoiminta ja polttoaineen kulutukset ja tän tyyppiset. Olisi vaikka siinä tallin vieressä joku korjaamo jossain, mihin aina välillä ajettaisiin auto ja se olisi vaikka päivän pois liikenteestä. Sitten olisi huoltoasemi, missä joutuu ennen reitille lähtöä käydä tankkaamassa ja näin poispäin. Mut on kyllä jotenkin niinku todella kiva peli, ja tätä on ollut pojan kanssa kiva pelata. Mä itse asiassa aamuun miettisin, että mä olisin tehty video tästä, mutta jostain syystä me ei saatu tätä äänitsättiä toimimaan. Täytyy vähän sen leikkaa tossa säädellä jossain välissä, kun ehtii. Se ei siellä chattiryhmässä kuulu mitään, enkä mä kuulu sitä, niin... Vaikka kyllä siis asetukset oli ihan kunnossa, se välillä on tekemään sitä, täytyy koko leikkaa. Leikka käynnistellä uusiksi. Jaha, nyt täällä on matkustaja unohtanut penkille, jota en mennä kertaakaan näitä saanut täältä. Oon kerran saanut. Mut niinku... Ei sitä vaan saa. Tää menee siis niin, että mä ottaisin sen siitä käteeni ja sen jälkeen se odottaa tuossa pihalla kyllä se tyyppi, kenelle se oikeasti kuuluisi. Thanks. Mutta koska sitä ei nyt niinku... Mä en saa sitä tosta nostettua. How often here? Ei edes tuu sitä tekstiä, niin en mä pysty sille mitään tekemään, joten käytännössä nyt tarkoittaa sitä, että me nyt lähdetään sitten vaan eteenpäin, ja nyt tosta tulee sitten miinasta. Ja nyt mä hoidan tässä kahtella, että ei seuraava, mutta sitä seuraava. Risteys. Eli nyt me on niinku ajettu periaatteessa tää meidän reitti. Ja nyt kun meillä on se ping-pong, eli tää round trip-moodi käytössä, niin se tarkoittaa sitä, että nyt me ajetaan tää sama reitti toiseen suuntaan heti perään. Ja nyt me palataan tosissaan sitten siihen viimeisimmälle pysäkille ennen Tai se oli tavallaan äsken oli samalla ensimmäinen pysäkki, niin nyt mennään tälle toiseksi viimeiselle uudestaan ja lähdetään siitä menemään sitten. Katsotaan mites käy täällä. Ei se siitä käänny kyllä. Mä oon nyt vielä ainakin ihan suhteellisen hyvin aikataulussa. Me oltiin tossa jo parisen minuuttia jäljessä, mutta nyt kun tää lähtee tää reitti toiseen suuntaan, niin... Ja sittenhän siellä on kyllä semmonen valinta, jos mä oon oikein ymmärtänyt, että se yksi vaikuttaa siihen, niin... Vaikuttaa sen, että sit kun... Etenkin noissa
noissa maaseudun systeemeissä, niin siellä pääsee kyllä välillä niin kuin todella paljon aikataulusta edelleen, niin sitten alkaa siitäkin tulee sakkoa, jos se pysyy kauhean näin paljon miinuksella tavalla tai plussalla se aika, koska silloinhan me ollaan lähdetty pysäkiltä liian aikaisia, asiakkaat ei mukamassa sitten ehdi. Niin tois sitä realistisuutta, mutta se menee sitten jo semmoiseksi, että sitten täytyy odotella minuuttikaupalla jossain pysäkillä, niin en mä niinku jaksa sitä kyllä sitten, että olkoon realistista tai ei. Näinpä mä en ookaan nyt tätä reittiä sitten koskaan ajanut. Sieltä tulee taas jotkut kaksoset kyytiin. Toiset kaksoset. Välillä noit saattaa olla 4-5 täysin samoilla vaatteilla kyydissä. Thank you. I need a ticket. Jaha. Siellähän on joku idiotti jälleen oven välissä. Katsotaan sit samalla nämä matkaliput tästä. Olikos täällä joku? Ei. Toi vaan, et sit kun siinä joku... Of course. Käännös mun kysy siltä äijältä kans matkaliput. Here you go. Mä en taju mikä tossa on niinku se idea. Mä ymmärtäis, jos tää bussi olis täynnä ja että ois kauhean ruuhkaa aikaa, että... Sen takia joku jää niinku off-hei väli jumimaan tässä oikeastaan ideaa ymmärrä. Senkin todennäköisyyttä tai herkkyyttä pystyy säätämään. Se oli ihan hauskaa, että jotain tuommoista tekemistä tossa tota noin. No okei, mä käännetään tästä jo. Ja tosissaan nyt, kun mä tässä saisin kerättyä sen, olisiko se ollut 340 tonnia rahaa siihen kaasubussiin, niin mun täytyy yksi mikä tahansa reitti ajaa sillä ja sen jälkeen laittaa nimenomaan tälle kyseiselle reitille niin työläinen ajamaan sitten sillä bussilla. Ja sen jälkeen mulla on taas ne objektit tavoitettu tai täytetty ja saan siitä jonkun verran rahaa, mutta saan taas toisen mainoksen auki, niin täytyy vähän niitä katsoa niiden tuloja kanssa. Että tää oli nyt tonni per viikko. Mä en ole ihan varma, että onko se per bussi vai koko systeemi, että sitten täytyy laittaa eri värityksiin busseja, jos se vaikuttaa kokonaissummana vaan, mutta... Alkaa olla vähän tämmöistä päiväruuhkaa täällä selkeästi. Me ollaan jo myöhässä seuraavalta pysäkiltä. Todella raju ruuhka itse asiassa. Kun mennään täältä kolmion takaa, niin tääkin on just semmonen, että tässä täytyisi periaatteessa tämmönen, no okei, tänne suuntaan tullessa tää reitti ei ollut mitenkään ongelmallinen päinvastoin. Mut tämmösenkin, kun huomaat reitillä, että täällä nyt on tämmönen pullonkaula risteys, niin se kannattaa koittaa tehdä se reitti sit niin, että semmoista siellä ei olis, jolloin se menee sujuvammin ja se myös tuottaa silloin enemmän. Et me ollaan nyt jo minuutin perässä tota meidän aikataulua. Päättää sieltä tulla. Posauttaako se meidän kylkeen? Ei. Ei, se on, ei ole taaskaan tämä risteys, vaan joo. Se on nimenomaan täältä. Toi on kyllä todella paha ton navigaattorin kanssa. I finally got my husband to see Winter of Passion. Now he's an even bigger fan than me. Oho, nyt mentiin tuolta.
katukivetysten yli. Selkeästi myös huomaa, mitä se siinä pitää. Selkeästi huomaa, että eri alueilla myös esimerkiksi ei tule pyörätuolia käytännössä ollenkaan kyytiin. Tässäkin. Sä haluat 2 viikon lipun, se passaa kyllä, siitä tulee hyvät rahat. Kyllä. Sulla kanssa viikko lippua ja siinä euro takas, olkaa hyvät. Siitä 6 euroa takas, olkaa hyvät. Mä otin ton nopeuden rajoittimen pois, koska tossa on vähän matkaa tota 70 rajoitusta, niin pääsee vähän kiihdyttelemään. Sekin on vähän paha, että tässä ei niinku näy sitä nopeutta. Se näkyy siinä minimapissa kyllä. Aha, se että väistä. Tohon väliin mä nyt menen kuitenkin. Se on nyt semmonen juttu, että mun bussissa ei meluta. Totta kai sä oot siinä. Ensin sä blokit siellä ton ovenjaukon ja nyt täytyy tulla tänne sit vielä meukkaamaan. Tästä tosissaan alkoi 70 rajoitus. Niin kun sitä nopeutta ei näe muuta kuin siinä minimapissa. Mun mielestä minimappi ei oo mitään järkeä käyttää tässä. Ohjaamokuvakulmassa, niin sitä nopeutta ei näe sitten mistään muualta kuin tosta mittaristosta, mikä on todella utunen, joten sen kanssa saa olla vähän sitten tarkkana. Niin täällä nyt näkyy tuolla alhaalla meillä yli 70. Se muuten mun täytyy vielä sanoa, että jos joku tämän pelin ostaa, niin menkää heti ensimmäisenä sieltä säätämään se jarruteho, tai millä nimellä se siellä onkaan, niin sinne 0,7, kun se on ykkösenä vakiossa, niin tää ei ole niin raju tää jarruttelu tämän kanssa. Ja jos mä oikein tuolta netin videoista ymmärtelin, tuolla Xboxilla täytyy sitä ohjauksen herkkyyttäkin tiputtaa 0,4, että pleikkarilla se on jo valmiiksi 0,4. Että se on ykkösenä oletuksena ja se on aivan liian herkkä. Tää tuntuu todella luonnolliselta. Että mä voisin kuvitella, että linja-auton ajettavuus olisi tällainen, vaikka mä nyt pädillä ajankin. Ja tervetuloa. Jokos kaikki siellä istuu aika lailla, kiitos. Jos se sitten se on tämä risteys sitten jo. Vaan eipä olekaan, vaan sitä seuraava. Taas vilppukin pois päältä. Te ette ole yhtään semmoista kolarisakkoa tulla, että se yhden kerran mentiin sinne katukivetyksille, mutta muuten ei tainnut kyllä olla mitään. Ja mä luulen, että tosissaan jossain välissä ton pojan kanssa tos videota tehdään ja katsotaan sit miten saadaan toi mikkipuoli toimimaan silleen, että ei
tulisi ihan älyttömästi kiertoa, kun meillä on nämä pleikkarit tässä ihan vierekkäin. Muuten kuuluu saman tien. Se on just yksi syy, minkä takia mulla tulee sen verran harvoin videoita, että muuten kuuluu tuosta taustalla koko ajan ja ei oikein pysty kunnolla keskittyä. Ja lapset pelaa sitten noin kavereittensa kanssa kuulokkeet päässä, niin se on vähän sitten pahaa siinä, että alkaa videota tekee, kun hänen keskustelut tai heidän keskustelut kuuluis tossa sitten niin hyvin. Mä ollaan sitten toiseksi viimeisellä pysäkillä. Eli seuraava on sitten se pysäkki, mistä me aloitettiin. Taisi olla matkalippuja. May I have a ticket, please? Sieltä herralle opiskelija. Lippu viikoksi, olkaa hyvät. Ja sit... Kuka siellä nyt on? Tule pois sieltä. Kysytäs nyt sitten. Sure. Here's the ticket. And here's a picture of my gear. What? No. Of course. Here you go. Kiitos. Sitten tosissaan sinne viimeiselle pysäkille. Ja mä ajattelin, että mä tähän videoon nyt ajelisin tän sinne. Itse asiassa ei tää ollutkaan vielä viimeinen, tää on varmaan toiseksi viimeinen vasta. Mutta mä ajattelin, että ajaisin sinne varikolle sit vielä. Älä nyt ottaa kiinni sinne. Ottaa se, mutta oli sen verran hidas vauhti, että se ei tulkitse sitä kolariksi. Että mä ajaisin vielä sinne varikolle, että näette sen matkan, että minkä takia mä en niinku molempia suuntaan sitä viitsi ajella. Kukaan ei lähde pois. Ja samaten tässä ennakkotilausbussissa, mikä just tää on, niin bukittaa toi navigaattori, mut myös sit tuolla ulkopuolella ollessa, niin nää bussin numerot ja nää, mitkä on tavallaan digitaalisella näytöllä, niin vilkkuu ihan samalla tavalla, että niissä on pikku bugi, ettei johon ne korjaa. Last stop. Please leave the bus. Kiitos. Ja nyt tosissaan ton... yleensä mä siivoon sen bussin tässä tilanteessa. Mutta poika tossa vähän komenteli mua, että ei se homma niin mee, että bussikuskitkin siivoo sen bussin sitten siellä varikolla sen reitin päätteeksi, ettei ne ala siinä viimeisellä pysäkillä sitä siivoamaan niin kuin mä oon sen tehnyt, niin tehdään mekin nyt jatkossa sitten niin, että siivotaan se siellä, mut tosissaan nyt tästä, kun tää kartta vähän laajenee, niin saatte vähän käsityksen tästä kartan koosta. Et toki me ollaan nyt tässä alueella, mistä me päästään nyt Oi. Päästään käytännössä suoraan. Suoraan sitten iso tietä pitkin. Hetkona, mihin tää nyt menee? Pukittaaks tää nyt jotain vai mitä tässä nyt tapahtuu? Tää oli kun nyt hakkeessa roskasit kuitenkin. Joo, se ei näköjään. Mä nyt ihmettelen tätä reittiä vaan, että onko täällä nyt kuitenkin eri pysäkki. Tai toi, ei pysäkki vaan, bussivarikko. Mä olenkin nyt hyvin hämmästynyt, jos
tämä tilanne on näin, että täällä on joka alueelle omat varikot. Koska sehän olisi aika siistiä. Miten tää nyt käskee mua? Mä kääntäisin nyt väärään suuntaan tossa. Täällähän me just äsken olin tässä risteyksessä. Oho. Niin sit mä huomasin, että siinä jossain autossa niin toi töötti jumittaa päälle, että sen joutuu sitten niinku painamaan uudestaan, että sen saa pois päältä jossain tietyssä tilanteessa. Siinä oikeastaan ne bugit, mitä on oikeastaan vastaan tullut. Tässä mä tosissaan taas hämännyin tän navigaattorin ohjeesta. Hetkonen. Tuosta risteyksestä sitten käännetään oikealle. Mut kyllä niinku toki tässäkin nyt omia kömpelyyksiä on, että huomaa miten pienellä budjetilla tällaisia pelejä tehdään, mut se että kun konsoleilla ei oo mitään tämmösiä ollut, plus että mitä mä oon nyt tuolta Steamista kattonut, niin kyllä aika hehkutusta tää peli saa niinku PC:lläkin, että kyllä niinku tää on ihan onnistunut simulaatiokin. Mua vähän houkuttaisi sieltä Steamin puolelta jossain välissä, jos tulee ainakin muutaman euron tarjouksiin, niin ostaa se. No niin, sieltä tuli se eka kolari. Ostaa tota se joku, mikä on tuolla, onko se Kanariasaarilla vai mikä, minkä kartta siihen on mallinnettu, niin vähän harmittaa tämmönen 600 tota toi sakko tosta. Ei nyt tota ylinopeussakkoa ainakaan, vähän hiljennetään vauhtiin. Mut tosissaan niin, no niin, otettiin ylinopeussakko, hitto. PC:llä tässä on kyllä niinku karttalaajennus olemassa. Mä en yhtään näkis miksi ei tulis konsoleillekin. Sen lisäksi oli ainakin mun mielestä tota noin jotain tämmösiä sisustapaketteja, et saa bussin sisustaa erilaiseksi. Kyllä tää nyt vähän näyttäis siltä, että täällä on omat tallit eri alueilla. Tää onkin itse asiassa aika todella jees juttu sit tähän, mun ei tarvitse pitää tota niin sanottua pikamatkustussysteemiä päällä, koska mä ajattelin, että mä en jaksa tänne toispuolella mappia aina ajella. Että tää on vaan, kun uusi alue alkaa, niin siellä on sitten uusi tota toi talli. Sitten pojalle on tosi tärkeetä se, että se linja-auto pakitetaan sinne tota varikolle, ja mä oon sinällään samaa mieltä, mä ymmärrän täysin, että mullakin on se fiilis, että näin se kuuluisi tehdä, mutta mä oon nyt yrittänyt sitä ehkä 6 kertaa, ja joka kerta, ei hitto, nyt mentiin muuten pikapaikkaan, taas tää sama. Joka kerta tota siinä on käynyt se, että kun mä oon alkanut just tän tyyppisiä. No. Laittanutko pakkiin tää? Aha, nyt me jätin jumiin. Niin silloin me tehdään näin. Mennään täältä reset boostista. Ui, se on siellä pakki tää. Niin käy joka kerta sama juttu, eli tota toi, ei, taas mä meinaan lähteä nyt pikareittiin.
niin mä joudun siinä tietty vekslaamaan ja menen osittain sinne tielle, niin mä aina törmään johonkin autoihin ja tulee tota noin kolari. Niin sen takia mä oon vähän niinku luopunut siitä, että mä en pakita, mutta voitais me nyt sinne yrittää ainakin pakittaa, kun on uusi talli. Oho, nyt meni pitkäksi. Kääntyy. Hetkonen, missä se tässä sitten on? Niinku toi rakennus tossa vai? On. Siisti. Täytyy vaan lasta ajamatta näiden jalankulkijoiden päälle. No niin, tuleekin kivaa tahtia siellä. Tännehän me pystytäänkin pakittamaan paremmin, kun me tehdään täältä. Täältä tommonen lenkki. Meniskö ihan peileistä? Mitäpä luulette? Otetaan tossa nyt joku linjaksi toi. Vähän hirvittää toi oikeanpuolimainen peili. Ei ota kiinni. Käsijarru päälle ja vaihde vapaalle. Katos nyt, mulla jäi muuten toi. Täytyy oviaukosta, mutta no. Vielä katsomassa, ei oo roskia, laitetaan ovet lukkoon. Näin. Katotaas saatiinko 5 tähteä, ei varmaan kyllä saatu, kun siellä tuli muutamia niitä kolareita sun muita. Joo, 4 tähteen jäi. 21 tonnia kuitenkin jäätiin siitä voitolle ja samaan aikaan mun kaverit on hoitanut tuolla sen verran, että tuli 100 tonnia nyt tällä välillä tavallaan lisää. Okei, ja tää menee nyt näköjään siis niin, että toi tuotto paranee reiteillä, kun niillä ajelee itse. Ja vähän silleen harmi homma, että mä joudun nyt tuhlaamaan sitten tavoitteen takia tähän autoon rahani. Tää oli sen 330 tonnia, koska se mitä mä odotan täällä on tämä. Se on sitten 420 tonnia. Tämäkin kävis, mutta se on sitten jo yli 500 000 tää Iveco. Mä vaan niin haluan päästä ajamaan tämmöisellä haitaribussilla itse. Ja kato, on täällä näköjään noi, että mitä nää on viikossa toi huolto. Toi se silti kivompi, että se saisi itse sinne kuskattua. Okei, tossa on aika paljon jopa. Ja täällä on sitten taas todella halpa toi viikko. Budjetti toki se on aika paljon halvempi auto. Täällä on 702 tonnia, 3,5 tonnia, 3 tonnia, okei. Aikas kallista on. Mut tosissaan tämmönen, mä luulen, että ennen seuraavaa videota, niin aika suurella todennäköisyydellä mä voisin veikata, niin suoritan tosta sen verran, että saan ton bussin ostettua, että saan sitten kehitetty tätä lisää, että turhaan tämmöistä yksittäistä samaa reittiä ajella tossa sitten uusiksi on, mutta
Ei mitään, mä luulen, että me lopetellaan tämä video tähän ja palaillaan seuraavalla videolla. Se on morjestaan.